Nyt kun ajattelee tuota juttua, minkä tekee, niin kyllä siinä vähän jännitti niin kuin tuo piikin laitto. Kyllä mä sen kerran laitoin siitä läpi, että se vähän niin kuin tuli sieltä ulos tuonneesta, mutta kyllä se sitten neljännellä, viidennellä kerralla onnistui. Oi. Onneksi se tulee se toinen osapuoli huomenna kotiin. Ja huomenna aamulla vaan pitää vielä katsoa, että onko se niin kuin kunnossa. Ja nyt me mennään ruokkunoon. Laittaa vuohet yöpuulle. Niin. Ehtypöli. Noni. Ai. Pyllyttömät sarvet. Ai. Nyt joku yrittää tulla läpi tuolta. No niin, nyt pitää lopettaa video, eihän tää onnistu mulle. Oho. Joo. Hei, ei saa kiusata muita. Niinpä. Tytön. Ai, mitä? No niin justis. Au. No niin, sanottako hyvää yötä. Sillä oli. Nythän mä vasta hoksasin, että siellähän tulee Suomen pelikin. Mutta eipä tuo nyt kiinnosta yhtään. Pitää käydä katsoa, että miten se tuo vasikka jaksaa, jos se vaikka haluaisi juua vähän. Pysyis pystyssä. Leija. Nyt se on vaan pidetty kiinni siitä. Mä en edes oikeastaan tiedä, että saako nää juon täällä makuulta. Menneekö niillä mahaan nyt jotenkin? Jotoksi. Ei tässä nyt varmaan mitään hirveän jännää ole, mutta... Ainakin näkee, että on se nyt vähän pirteämpi kuin se vähän jo. Joo. Sanotaanko me hei hei.